Hyvät evankeliumiyhdistyksen ystävät lähellä ja kaukana, sydämellisesti tervetuloa kaikki te, jotka olette täällä paikan päällä, jossa aurinko alkaa taas pikkasen pilkottaa sateen jälkeen juhlakentällä ja sen laitamilla, mutta sitten myös tervetuloa kaikki te, jotka olette kodeissanne, autoissa, laiturin nokilla, ystäväjoukoissa, missä ikinäkin seuraatte tätä striimin tai radion tai tallenteen välityksellä. Mikäs meidän täällä on ollessa, kun kaikkein tärkein asia on kunnossa? Olemme kaikki Kristuksessa armahdetut. Myös sinut on armahdettu. Monenlaista on tapahtunut edellisen evankeliumijuhlan jälkeen. Evankeliumin työtä on tehty. Ja erityisesti syksyllä juhlimme 150-vuotissynttärijuhlia. Haluan kiittää kaikkia vastuunkantajia ja työntekijöitä viimeisen vuoden aikana tehdystä tärkeästä työstä. Minulle on suuri etuoikeus olla kanssanne Jumalan valtakunnan työssä. Kiitos, kun olet mukana. Tässä linjapuheessa käsittelen kolmea ajankohtaista asiaa sekä haluan rohkaista evankeliumiyhdistyksen ystäväjoukkoa menemään rohkeasti eteenpäin vaalimalla yhdistystä sellaisena kuin se sisällöllisesti on. Ajankohtaiset asiat ne on lähetysjärjestöstatus, kahden avioliittokäsityksen malli ja eutanasia. Ja sitten vielä yhdistykselle luovuttamatonta on Jumalan sana ja evankeliumin työ. Mutta mennään ensin tähän yleistäkin mielenkiintoa herättäneeseen piispainkokouksen syksyllä käynnistämään evankeliumiyhdistyksen ja kansanlähetyksen kuulemisprosessiin. Se sai alkunsa viime syyskuun alussa toteutetusta Inkerin kirkon pappisvihkimyksestä, jossa vihittiin papiksi muiden ohella kaksi evankeliumiyhdistyksen työntekijää. Piispainkokous katsoi evankeliumiyhdistyksen ja kansanlähetyksen lähetysjärjestöinä rikkoneen lähetystyön perussopimusta, koska emme olleet hyvissä ajoin ilmoittaneet Suomen kirkon edustajille tuosta pappisvihkimyksestä. Prosessin kuluessa on keskustelun painopiste siirtynyt selvästi viestinnästä virkakysymykseen. Toukokuun lopulla evankeliumiyhdistyksen hallitus antoi piispainkokoukselle vastauksensa liittyen niihin toimenpiteisiin, joita piispainkokous tammi-helmikuun vaihteessa meiltä edellyttivät. Evankeliumiyhdistyksen vastaus piispainkokoukselle alkaa hyvin yksinkertaisella toiveella. Toivomme, että SLEY saa jatkaa kirkon lähetysjärjestönä. Virke kokonaisuudessaan, se jatkuu vielä, kuuluu näin, että toivomme, että SLEY saa jatkaa kirkon lähetysjärjestönä säilyttäen uskollisuutensa Raamattuun perustuvalle kristilliselle uskolle, jota Suomen evankelis-luterilainen kirkko tunnustaa ja joka on lausuttu kolmessa vanhan kirkon uskontunnustuksessa sekä luterilaisissa tunnustuskirjoissa. Ja ihan siellä sitten piispoille lähetetyn kirjeen lopussa evankeliumiyhdistyksen hallitus ankkuroituu aiempiin evankeliumiyhdistyksen päätöksiin virkakysymykseen liittyen. SLEYn hallituksen vastausta ohjaa jäsenkokouksen 12.12.1987 päätös. Koska Suomen luterilainen evankeliumiyhdistys on sidottu sääntöjensä muuttumattomiin periaatepykäliin, se pitää kiinni kristikunnan perinteisestä virkaratkaisusta ja sen mukaisesta käytännöstä. Samoin SLEYn hallitus pitäytyy aiemmassa päätöksessään samalta vuodelta 1988, että ketään yhdistyksen työntekijää tai jäsentä ei syrjitä hänen virkakysymyksessä omaksumansa henkilökohtaisen vakaumuksen perusteella. Ja nyt näissä 1980-luvun päätösten raameissa edelleen toimimme.
Olemme kansanlähetyksen kanssa yhdessä päätyneet tässä vaiheessa niukkaan tiedottamiseen vastaustemme osalta. Ja osa piispoistakin on toivonut, että annettaisiin piispain kokoukselle työrauha, eikä tässä vaiheessa sen enempää kommentoitaisiin asioita. Ja myös kirkon lähetystyön keskuksessa ovat todenneet, että asia on kesken ja sen takia sitä ei julkisuudessa kommentoida. Ja siihen vielä sisältyy semmoinen, että jos operatiivinen johto nyt lähtee selittämään ja avaamaan hallituksen vastauksia ennen piispainkokouksen käsittelyä, alkavat operatiivisen johdon tulkinnat hallituksen vastauksesta ohjaamaan sitä, miten sitä vastausta sitten siellä piispainkokouksessakin ymmärretään. Emme voi ottaa itsellemme yhdistyksen hallitukselle annettua mandaattia vastata piispainkokoukselle. Evankeliumiyhdistyksen hallituksen vastaus, se puhuu puolestaan. Näillä näkymin piispainkokous käsittelee yhdistyksen ja kansanlähetyksen asemaa kirkon lähetysjärjestöinä syyskuun alussa. Kiitän kuitenkin piispainkokousta kuulemismenettelystä ja meille annetusta mahdollisuudesta esittää näkemyksiämme. Toivon, että avoin ja rehellinen keskustelu johtaa rakentaviin ratkaisuihin, jotka tukee kirkon yhtenäisyyttä ja tukee kirkon lähetystyötä. Tästä lähetystyöasemasta haluan kuitenkin erityisesti painottaa yhtä asiaa. Vaikka evankeliumiyhdistyksen kirkollinen lähetysjärjestöasema on tärkeä asia, on lähetyskäsky paljon tärkeämpi. Se on ja pysyy. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minut opetuslapsikseni. Kastakaa heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Päättää piispainkokous evankeliumiyhdistyksen lähetysjärjestöasemasta mitä tahansa. Lähetyskäsky on ja pysyy. Evankeliumiyhdistyksen tehtävä toteuttaa lähetyskäskyä pysyy. Kirkon, seurakuntien, kristillisten järjestöjen tehtävä toteuttaa lähetyskäskyä pysyy. Ja sinun tehtäväsi kastettuna kristittynä toteuttaa lähetyskäskyä pysyy. Viesti, sinut myös on armahdettu, se kuuluu kaikille ja jokaiselle. Toinen ajankohtainen asia, josta haluan sanoa ajatuksia, on kahden avioliittokäsityksen malli. Piispainkokous ehdotti maaliskuussa kirkkojärjestykseen kahden rinnakkaisen avioliittokäsityksen mallia. Niistä ensimmäisessä avioliitto ymmärretään miehen ja naisen välisenä, ja toisessa avioliitto ymmärretään kahden henkilön välisenä liittona. Evankeliumiyhdistys pitäytyy siinä, että kristillinen avioliitto ymmärretään, siis on Jumalan asettama, ja se on sekä naisen että miehen välinen. Ja koska avioliitto on Jumalan asettama, sillä on suuri arvo. Hebrealaiskirje toteaa, että avioliitto pidettäköön kunniassa kaikkien kesken. Jeesus sanoi, maailman alussa Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi. Sen tähden mies jättää isänsä ja äitinsä ja liittyy vaimoonsa, niin he eivät enää ole kaksi, vaan yksi. Ja minkä Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. Raamatussa on itsestään selvää se, että kristillinen avioliitto on miehen ja naisen välinen. Efesolaiskirjassa Paavali kirjoittaa, että miehet, rakastakaa vaimojanne. Roomalaiskirjassa Paavali kirjoittaa samansukupuolisten suhteesta, että ne ovat luonnonvastaiset ja sopimattomat. Eli evankeliumiyhdistyksessä emme voi nähdä mahdollisena, että
kristillisessä avioliitossa neutralisoida aviopuolisoiden sukupuolet. Näemme kristillisen avioliiton Jumalan asettamana miehen ja naisen välisenä. Ja kyllä tämä kaksi rinnakkaista avioliittokäsitystä tulee tuomaan mukanaan ongelmia. Piispain kokous itsekin toteaa, että näiden välillä on aito teologinen jännite, jopa ristiriita. Ja kirkonhan tulisi aina puolustaa sitä alkuperäistä opetustaan, eikä lähteä muuttamaan sitä erilaisissa paineissa. Ongelma ei ole pelkästään teologinen, vaan se on myös looginen, kun kristillinen kirkko alkaa muokkaamaan opetuksiaan joksikin muuksi. Kun aletaan muokkaamaan jotakin kiellettyä sallituksi. Keskenään ristiriitaiset ja toisensa poissulkevat asiat, ei ne voi olla yhtä aikaa oikeina olemassa. Ei voi olla niin, että yhden ja saman kirkon antamien käskyjen normien mukaisesti pitää toimia raamatullisen ja luterilaisen tunnustuksellisen tilan saavuttamiseksi, ja samalla sitten pitää jättää tekemättä sen tilan saavuttamiseen tai säilyttämiseen tähtäävä teko tai toiminta. Kyllä tämä asia kertoo meidän kirkkomme aiempaa löyhemmästä suhtautumisesta raamattuun Jumalan sanana. Kertoo selvemmästä irrottautumisesta kristillisestä perinteestä. Tämä kertoo erottautumisesta kristikunnan enemmistöstä. Asiaa kyllä markkinoidaan kauniin kuuloisesti, että eri näkemyksillä tulee olemaan kirkossa edelleen tilaa. Mutta tulevaisuudessa se tila tulee olemaan heillä, jotka antaa tuossa asiassa periksi, ja aina vaan kaventumaan heiltä, jotka teologisin perusteen pitäytyy perinteisessä kristillisessä avioliittokäsityksessä. Niin on käynyt monessa muussakin kysymyksessä. Ja vielä haluan tässä sanoa, että rohkeasti vaan eteenpäin perinteisen avioliittonäkemyksen puolesta, kristillisen avioliittokäsityksen puolesta. Perhe on meidän uskomme, kirkkomme ja yhteiskuntamme tärkeä perussolu. Näemme kristillisen avioliittokäsityksen säilyttämisen tärkeänä perheiden hyvinvoinnin, kirkkomme säilymisen ja tämän yhteiskunnan vahvuuden kannalta. Ja vielä haluan painottaa yhtä asiaa tässä, että sinulla ei ole ainoastaan lupa ajatella kristillisestä avioliitosta raamatun mukaisesti. Ole ylpeä tästä velvollisuudestasi, oikeudestasi ja kutsumuksestasi. Hebrealaiskirja sanoo, pysykäämme horjumatta tunnustuksessa ja toivossa, sillä hän, joka on antanut meille lupauksensa, on luotettava. Ja viimeinen ajankohtainen asia, minkä haluan ottaa tässä esille, on eutanasia. Eli sellainen kansalaisaloite tuli tuossa keväällä, eutanasialaki säädettävä Suomeen, ja se luovutettiin eduskunnalle sitten toukokuun lopulla. Ja aloitteessa esitetään, että eduskunta päättäisi antaa hallitukselle tehtäväksi ryhtyä lainvalmistelutoimenpiteisiin eutanasien ja avustetun kuoleman laillistamiseksi Suomessa. Lääkäriliitto määrittelee, että eutanasialla tarkoitetaan potilaan vapaaehtoisesta ja oikeustoimikelpoisesta pyynnöstä tapahtuvaa lääkärin tarkoituksellista potilaan elämän lopettamista lääkkeitä antamalla. Eli eutanasiassa toiminnan päämäärä on potilaan kuolema. Sen sijaan voidaan myös luopua tarpeettomista ja vaikuttamattomista hoidoista ja pidättäytyä sellaisista, mutta ne sitten taas ei ole eutanasia, vaan ne on ihan oikea hoitokäytäntö, kun on oikein toimitettu ja tehty, päätetty. Silloin halutaan välttää potilaalle hoidosta koituvaa epämukavuutta ja kuoleman prosessin pitkittymistä. Mutta eutanasian ja näiden tarpeettomien hoitojen lopettamisen välillä on semmoinen kuvaava käsitepari kuin
kuoleman tuottaminen, joka kuvaa eutanasiaa, ja sitten taas kuoleman salliminen, josta voidaan niin kuin ajatella, että se on sitä luonnollista kuolemaa. Ja nyt on niin, että suomalaiset ovat pikkuhiljaa kallistuneet tähän eutanasiaan. Ja Ylen teettämässä kyselyssä 4/5 suomalaisesta kertoo kannattavansa eutanasian laillistamista. Eli sitä, että ihmisen elämä voitaisiin hänen pyynnöstä lopettaa, jos hänen sairautensa on parantumaton ja sitten samanaikaisesti, että kivuttomat, sietämättömät. Ja nyt on maita, joissa eutanasia jo on hyväksyttykin, ja esimerkiksi Hollanti, Belgia, Luxemburg, ja siellä sitä sovelletaan dementia sairastaviin, vanhuksiin, vakavasti sairaisiin lapsiin, psykiatrisesti sairaisiin, esimerkiksi vakavaa masennusta sairastaviin. Ja Hollannissa eutanasiaan kuolleita oli vuonna 16 semmoinen vähän reilu 6000 henkeä, ja vuonna 22 vajaa 9000. Eli huomaatte, että muutamassa vuodessa on tullut 50% nousu. Osuus kaikista kuolemista oli samalla aikavälillä noussut noin 4% reiluun 5%. Eli huomataan, että trendi on ihan selvä, se on tasaisesti nouseva. Ja tästä on hyvin vaikea olla vetämättä sitä johtopäätöstä, ettei eutanasiamoraali alkaisi ajan saatossa luisua kaltevalla pinnalla. Puistattaakin sellainen ajatus, että eutanasialla vuosien saatossa alettaisiin hoitamaan vähän myös terveydenhuollon talouskriisiä. Vielä voidaan pohtia sitä, että jos hyväksyttäisiin se, että muut voivat auttaa ihmistä kuolemaan, niin mitä se vaikuttaa motivaatioon torjua itsemurhia? Hyvä on muistaa, että jokainen on arvokas myös silloin, kun hän on sairas, kun hän on... No niin, nyt voidaan jatkaa. Eli jokainen on arvokas myös silloin, kun hän on sairas ja kärsivä. Ja kristilliset kirkothan hyvin niin kuin yhdessä ja yksissä tuumin painottavat sitä, että ihmiselämä on pyhää ja suhtaudutaan kriittisesti eutanasiaan. Myös meidän kirkkomme vähäkatekismus sanoo 5. käskyn selityksessä, älä tapa, sanoo näin, että jokaisen ihmisen elämä on Jumalan lahja ja sellaisena arvokas. Myös meidän arkkipiispa Tapio Luoma muistuttaa yhdessä haastattelussaan, että jokaisen ihmisen elämä on arvokas viimeiseen hengenvetoon saakka. Ja Kuopion hiippakunnan piispa Jari Jolkkonen on aivan ymmärrettävää pelätä sietämätöntä kipua. Tästä huolimatta eutanasiaa ei pitäisi laillistaa Suomessa. Ei nyt, eikä tulevaisuudessa. Näihin piispojen ajatuksiin on helppo yhtyä. Ihmisen elämä on Jumalan antama lahja. Koko meidän elämä, ihan sieltä alusta asti loppuun saakka, ja se on Jumalan kädessä. Ja tätä eutanasiaa ajatellessamme haluan painottaa siinä sitä, että Jumalan sanaan perustuen me saadaan uskoa, että kuoleman jälkeen saamme Kristuksessa ikuisen elämän Jumalan luona. Ja siellä tulevassa elämässä ei ole sairauksia, ei kipuja eikä kärsimystä. Sinne me katsomme, niin kuin apostoli Johannes Patmossaarella, että Jumala itse on heidän luonaan ja pyyhkii heidän silmistään joka ainoan kyyneleen. Kuolemaa ei enää ole, ei murhetta, valitusta eikä vaivaa, sillä kaikki entinen on mennyt. Ja nyt vielä lopuksi haluan sanoa eteenpäin sellaisina kuin olemme. Evankeliumiyhdistyksen toiminnan perusta, se on määritelty sen sääntöjen 3. pykälässä ja siellä sanotaan muun muassa näin. Pyhä Raamattu asetetaan aina ensimmäiselle sijalle kaiken perustaksi. Kyllä me evankeliumiyhdistyksessä me kestetään vastustusta, vainoja, sortoa, aiheettomia syytöksiä,
köyhyyttä ja kaiken näköisiä vaikeita aikoja. Sellaisetkin kuuluu meidän osaan. Mutta mitä tapahtuu, jos Raamattu asetetaankin ykkössijasta kakkossijalle? Ei slöytä enää ole. Me ollaan kuihduttu pois. Mikään ei voi olla evankeliselle liikkeelle kohtalokkaampaa kuin se, että joku muu hivuttautuu kaiken perustaksi pyhän Raamatun rinnalle tai tilalle. Evankelisessa liikkeessä on aina uskottu ja luotettu siihen, että pyhä Raamattu on Jumalalta saatu. Sen kirjoittajilla on ollut ihan ainutlaatuinen tehtävä palvella kaikkien aikojen uskovia. Te ette puhu itse, teissä puhuu isänne henki, sanoo Jeesus. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Tällä perustalla me pysymme, ja tämä mahdollistaa sen evankeliumiyhdistyksen tarkoituksen, joka on sitten kirjattu meidän sääntöjemme toiseen pykälään. Yhdistyksen tarkoituksena on luottaen Jumalan armoon ja apuun levittää Kristuksen evankeliumia, saattaa evankeliumin sana yhä useamman ihmisen jokapäiväiseen käyttöön ja näin edistää ihmisten turvautumista Jeesukseen Kristukseen omana vapahtajanaan. Tämä evankeliumiyhdistyksen tarkoitus on aivan upea. Se on niin mahtavaa, että välillä hätkähdään sitä, että olen niin etuoikeutettu, että saan olla järjestön palveluksessa, jolla on tällainen päämäärä. Ihan niin kuin suunnaton ja haastava tehtävä, mutta samalla etuoikeus ja ylpeys ja ilon aihe. Yhdistyksemme tarkoituksena on saattaa evankeliumin sana yhä useamman ihmisen jokapäiväiseen käyttöön. Yhä selvemmin meidän nykyajan kristittyjen on ymmärrettävä se, että meidän lähetyskenttämme se alkaa viimeistäänkin kotiovelta. Mutta kyllä se tulee sen kodin sisäpuolellekin. Olemme yhtä aikaa kaloja ja me olemme yhtä aikaa kalastajia. Ja helposti meille pastoreillekin käy niin, että osaamme kyllä olla paimenia, mutta ei osata oikein kalastaa eikä tykätä siitä. Pyörimme kotoisasti ja mukavasti tutun lauman keskellä, mutta unohdamme ne muut, jotka on siellä vähän kauempana. Ja nyt meillä on Suomessa sen tyyppinen tilanne, että yksi suomalainen neljästä ajattelee uskovansa kristinuskon Jumalaan. Me eletään levottomassa maailmassa, ihmiset kaipaa turvaa, toivoa ja tarkoitusta elämää. Ja meillä on tarjota jotain aivan ainutlaatuista ja pysyvää, ilosanoma Jeesuksesta Kristuksesta. Turvautuminen Jeesukseen Kristukseen omana vapahtajanaan ja armahtajanaan, se on kaiken meidän toimintamme ydin. Ja se turva tuo mukanaan rauhan, se tuo varmuuden, joka mikään muu ei voi tarjota. Se on lahja, jonka Jumala on antanut sinulle ja jonka sinä haluat jakaa eteenpäin. Hyvät ystävät, kutsun teitä kaikkia mukaan tähän tärkeään työhön. Jos sinä koet, että evankeliumiyhdistyksen tehtävä vastaa sitä, mitä itsekin pidät tärkeänä, voit vaikka liittyä evankeliumiyhdistyksen jäseneksi esimerkiksi netissä. Silläkin tavalla voit osoittaa tukesi tälle tärkeälle tehtävälle ja tulla tiiviimmin mukaan toteuttamaan ja myös vaikuttamaan, toimimaan yhdessä. Etsiydy paikkakuntasi evankeliumiyhdistyksen toimintaa tai seurakunnan toimintaa. Yhdessä me ollaan niin paljon paljon enemmän. Yhdessä me voidaan rohkeammin levittää evankeliumin sanoma, tuoda toivoa ja armoa yhä useammalle ja useammalle ihmiselle. On tärkeää, että Raamatun sanasta käsin me tarkastellaan Sleen kelvollisuutta kirkon lähetysjärjestöksi, kahden avioliittokäsityksen mallia ja eutanasiaa. Mutta vielä tärkeämpää on Raamatun valossa tarkastella sitä, miten sinut myös on Kristuksessa armahdettu. Jumalan sana lupaa ja antaa sinulle täyden armahduksen Kristuksessa.
sellaisena, hänessä armahdettuna, rohkeasti eteenpäin.